Huomenta. Nyt on testissä kuule kansaa kuohauttava työkalu, kone, machine. Nimittäin milikkari akkusaha. Tekeekö tällä yhtään mitään? Onko tästä mihinkään? Saako heittää roskiin saman tien? Otetaan selvää. Laitetaanpa ensi alkuun käyntiin tämä. Kolmannella käyntiin. Joo. On hyvä lähteen käyntiin. Ei muutako siitä ja tästä. Muutako siitä vaan. Tämähän on pikkusen karvan painavampi kuin tuommoinen 201 stiilisahaaja. Mutta ei tämä on yllättävän tasapainoinen. Näin niin kuin ensivaikutelma tässä, ettei tämä. Ja kierrokset on kyllä heti mitä se ottaa. Eihän tämä mikään kierroskone ole, että siinä mielessä leikkuuteho voisi olla parempikin, mutta eiköhän tällä tuntuu ihan pärjäävän tämmöisessä pienemmässä risukossa. Kyllä tämä hätäinen on kyllä. Hätäiseen kyllä puuta syö, ettei siinä mitään. Ihan on siinä mielessä kyllä. Tässä se on hiljaa. Kyllä hiljaa, ei siinä. Kun melusaa, että elukat säilyy. Mihinkäs sinä menet? Näetkö sinä sitten?
karsintanopeus voisi olla parempi. Se tuo ketjun nopeus on liian pieni. Karvan liian pieni. Haittaa karsintatehokkuutta tämmöiselle kuuselle ainakin. Eihän se vähän kuin lehtipuu, niin ei haittaa yhtään tämmöiselle pienelle kuuselle. Siitä löytyisi vähän sanaa. Vänkäriä mulle ei oo. Siitä lähti. No niin. Nyt olisi semmonen 6-7 tuntia sahailtu tälle päivää tällä sahalla ja ensi vaikutelma, että kyllähän tällä tekee. Ehdottomasti kyllä tämä niinkö tämmöiseen pienempään rankamettään on hyvä ja miksei vähän isommallekin puulle. Vääntyä on ihan riittävästi. Paljon enemmän kuin polttomoottorisahassa, mutta ketjunopeus on kyllä karsintahan, ainakin kuusen karsintahan, niin toivoisin, että olisi enemmän rinkiä. Mutta muuten kyllä tekee, mutta akkuja pitää olla ripaakopallinen, että ei 1 eikä 2 akkua riitä, niitä pitää olla vähintään se 6 akkua, että pystyy päivän sahaamaan. Että hankintahinnaltaan se tulisi silloin näillä 8 amperitunnin akuilla. 8 akku maksaa sen 150. 2 on 300, 4 on 600. Se on 900 € pelkkiä akkuihin. Ja vaikka kone on kohtuu halapa vähän 300 päälle, niin se on 2 000 €. Eli ei kannata pelkän sahan takia
pelkkää sahahommat. Että ostakaa hyvät ihmiset polttomoottorisaha, niin tulee halvemmaksi. Ne on varmoja. Opettelette muutaman perusasian, niin pärjäätte ihan varmasti siinä kanssa. Mutta tämmönen hupiukko niin kuin minä, kun mulla noita akkuja on, niin minä käytän muitakin tämän merkin konehia, niin mulle tämä on ihan ok. Ehkä tämä pääsee kakkossahan virkaan, että mikäli tulee toiseen sahaan jotakin, niin voi sitten tällä saada jatkaa. Ei tarvitse lähteä kotiin. Että pitää testailla vielä lisää. Otetaan vähän isompaa puuta sitten joku päivä ja minä kuvaan sitä viliä. Mutta kouluarvo sanoisin, että tämä on 7 saha. Ehkä 7 miinus. Hintapolitiikkaa kun otetaan huomioon. Niin ihan jees. Heippa!